Nyt on sen verran hurja temppu tulossa, että tultiin vähän hurjemmalla vehkeellä paikalla. Terve! Morjes. Jussi Seljas. Sä olet freestyle motocrossin ammattilainen. Joo, kyllä. Ja sä meinaat nyt tehdä aikamoisen tempun. Me ollaan nimittäin nyt Hämeenlinnan Hyppyrimäen juurella. Joo, kyllä. Ihan totta, että tästä pitäisi lähteä kiihdyttämään tonne mäkeen 60 metriä korkeaseen tonne torniin. Kääntää pyörä siellä ja sit syöttää alas ja katsoo, että mihinkä tippuu. Matti Nykäsellä on mäkiäänitys 82 metriä. Meinaatko rikkoa sen? Kyllä. Meinaat rikkoa? Joo. Ei muuta kuule kuin onnea matka. Joo, kiitos. Sieltä se lähtee. Niin. 63. Että se on vähän rapeet vielä päällä. Kyllä. Aika huippua. Joo. Hieno homma. 63. Älkää koittako kotona. Älkääkä Hyppyrimäessä varsinkaan.